Harrasta päivää, hyvät kanavani katselijat. Tänään on tärkeä päivä maailmassa. Tänään äänestää Amerikka 4 vuoden presidentistään. Joko Kamala Harris tai Donald Trump. Vetoan tässä lukuisiin amerikkalaisiin katsojiini. America's watching. Vote to Kamala Harris. Don't the orange pig Donald Trump. Koska maailmantilanne heiluu jo nyt varsinkin, jos sinne saadaan vielä tämä oranssi pötkylä, joka, mitähän tämä nyt sanoisi ystävällisesti, pöljäilee mielipiteillään. Suusta voi tulla aivan mitä tahansa. Ehkä kaikki eivät hänen retoriikkaansa aina ymmärrä eikä allekirjoita. Siitä voi tulla maailmanlaatuinen katastrofi. Nyt jo Pohjois-Korean sotilaat taistelevat Ukrainaa vastaan Venäjän joukoissa eturintamalla ja pommittavat tuhoisasti Ukrainaa. No, jos tämä porkkanapallo pääsee valtaan, hän todennäköisesti irrottautuu Natosta, joka on erittäin rahallisesti arvokas menetys Natolle. No, sitähän me emme halua. Veli Venäjä on hieman liian lähellä meitä, joten haluamme rauhaa. Eli äänestäkää ystävät hyvät. Kamala Harris, my American friend. Vote to Kamala Harris to America president. Yeah! Eli Kamala Harris, welcome to president of the United States of America, the 4 years. Bye.